Tämän kauden ykkösluistelijamme Kiira Korpi, kotikaupunki Tampere, kuten hyvin tiedämme. Täällä mukana valmennuskaksikosta Susanna Haarala. Maaret Siromaa seuraa kilpailua kotona Tampereella. Euroopan mestaruuskilpailujen pronssia. 2 on Kiiran arvokisasaldo. Ja nyt sitten sateenkaaren tuolle puolen. Ja hyppy yhdistelmässä pettymys. Kiira kaatuu tuon tulpin. Ja sitten yhdistävistä askelista kolmoisritti. Kaksoisaksel ja tuo kolmoisriitti siis virheittä, mutta tuo ehdottomasti eniten pisteitä tuova hyppyosioyhdistelmä jäi nyt tällä kertaa Kiiralta tekemättä. Suomen Kiira Korpi viimeisteli hyvin ohjelmansa. Kokonaisuus oli hallittu. Hän pystyi ilmeettä, sanoisin. Tuo pettymys ei näkynyt ohjelman aikana, vaikka se tuli tuossa heti alkuun hyppy-yhdistelmän epäonnistuttua. Erittäin viimeistelty tyylikäs ohjelma, jossa tuollapa istuukin Maaret Siromaa katsomossa, eikä suinkaan kotona Tampereella, ja hänen rinnallaan Kiiran sisar. Onneksi sain korjatuksi tuon asian, mutta mitä tapahtui tuossa hyppy-yhdistelmässä? Mitä ihmettä siinä tapahtui? Tulppi ei ole niin vaikea hyppy. Taakse ulkokaari, piikki, ajoitusvirhe. Aivan selkeä ajoitusvirhe. Tuo piikki osuu liian aikaisin. Hän ei pääse ponnistamaan ylöspäin, vaan piikki osuu liian aikaisin, liian kaukana tuohon liukuvaan jalkaan nähden. Tekninen virhe siinä tulee, mistä lie johtui. Sen sijaan kaikilta muilta osin tämä lyhyt ohjelma oli toiveiden mukainen. Piruetit pyörivät hyvin kauniissa asennoissa ja tuo askelsarja oli ilmaisullinen ja minusta osoittaa Kiiran loistavan perusluistelutaidon. Mutta me emme jää suremaan tätä asiaa. Me toivomme nyt sellaiset pisteet, jotta hänen asemansa vielä tässä jää sille tasolle, että sieltä voi ponnistaa vapaa-ohjelmaan. Nämä haavat tulevat usein sitten siitä, kun otetaan terästä kiinni piruettien aikana.
ei tuossa sen kummempaa dramatiikkaa ole. Mutta nyt sitten pisteitä. Kiiran ennätyshän on 63-50. Nyt epäilen, että jäämme alle 60 pisteen. Johtoon hän tarvitsisi 65, mutta se on selvä. Nyt tulee vain 55 pistettä ja se tarkoittaa, että hän on tuolla Costnerin jälkeen 6. Kyllä. Caroline Costner on 5. ja Kiira sijoittuu nyt 6. tässä vaiheessa, kun 3 luistelijaa on vielä jäljellä. Eli Miki Ando johtaa, Ksenia Makarova, Alisa Cisny, Alena